itse ja olisi painetta laukasta avaruuteen jatkuvasti enemmän. Ja samalla osalla tärkeistä kiertoradoista alkaa olla jo ruuhkaa. Ja osa avaruusromusta tietysti tulee omia aikojaan alas ja pienet kappaleet tuhoutuu ilmakehässä. Mutta sitten kun sieltä tulee joku isompi kappale hallitsemattomasti alas, niin mitä sitten? Avaruusromu on siis kasvava ongelma. Sille pitäisi tehdä jotain. Uusia avaruuslaitteita pitäisi suunnitella fiksusti. Ja mitä niille kiertoradalla jo oleville kappaleille voisi tehdä? Avaruusromusta on tullut meille puhumaan tutkimuspäällikkö Jenni Virtanen Maanmittauslaitokselta. Tervetuloa. Kiitoksia. Kuuletteko minua tämän mikrofonin avulla? Hyvä juttu. Joo, hyvää iltaa minunkin puolestani. Ja tosiaan toimin tutkimuspäällikkönä Paikkatietokeskuksessa Maanmittauslaitoksessa ja olen taustaltani olen tähtitieteilijä Helsingin yliopistossa väitellyt ja sen jälkeen sitten työskentely Geodeettisen laitoksella ja myöhemmin Maanmittauslaitoksella. Ja omat tutkimusaiheet on kohdistuneet aurinkokunnan pienkappaleisiin, asteroidiin ja komeettoihin aikanaan, mutta sitten siitä luontevasti olen sitten myöskin siirtynyt avaruusromuun pariin. Ja tällä hetkellä toimin, en enää ole aktiivisesti tutkimuksessa, avustan tutkijoita rahoitushakemusten tekemisessä, mutta edelleenkin seuraan avaruusromu tätä tilannetta ja toimin muun muassa Suomen edustajana muutamissa tämmöisissä eurooppalaisissa yhteistyöryhmissä. Ja Anne tuossa mainiosti esittelikin tämän ongelman ytimen, mistä puhutaan tänään. Ja mä haluaisin oikeastaan tänään niin kuin kertoa sen, että mikä on se nykytilanne ja sitten mikä on se meidän tulevaisuutemme sekä itse sen romun kannalta, että ihan sen meidän niin kuin avaruustoiminnan kannalta. Että romu on merkittävä uhka meidän avaruustoiminnalle ja miten me voidaan jatkossa varmistaa, että pystytään hyödyntämään avaruutta sillä tavalla, kun on nyt totuttu sitä hyödyntämään erilaisten satelliittien ja avulla, jotka sitten takaa meille paikannustietoa ja internetyhteyksiä ja säätietoa. Ylipäänsä tietoliikennettä ja hyvin paljon olemme yhteiskunnassa riippuvaisia avaruusromusta. Eli aloitan nykytilanteesta, sitten kerron siitä, miten tätä tilannetta nyt sitten hallitaan. Puhutaan avaruuden tilannekuvasta, kerron vähän enemmän, mitä se tarkoittaa. Ja sitten siitä sääntelyjen keinoista, mitä tällä hetkellä on olemassa siihen, että tätä avaruustoimintaa, miten sitä voidaan säännellä. Ja sitten siitä tulevaisuudesta, miltä se näyttää. Ja kuten Anne sanoi, niin yli 60 vuotta on siitä, kun ensimmäisen avaruustoiminta on ihmiskunnalla alkanut ja laukaiset on ollut sen jälkeen tasaisesti kasvussa ja niin on myöskin ollut sitten romun määrä, että se on yksinkertainen kaava, että kun yksi satelliitti laukastaan, niin siinä tulee aina N-kappaletta romua mukana pelkästään siitä, että tarvitaan se laukaisujärjestelmä. Ja sitten tietysti sitä kappaleesta itse tulee avaruusromu sitten toiminta-ajan päätyttyä ja sitten mahdollisesti siitä voi syntyä sitten vielä myöhemmin lisää romua tästä yhdestä kappaleesta. Eli tilanne on, ei ehkä näiden laukaisulukujen puolesta kuulosta vielä pahalta, että yli 5000 laukaisua, vajaa 9000 satelliittia, joista tosiaan vajaa pari tuhatta vielä toimintakuntoisia ja sitten noin 3000 semmoista toimintakyvytöntä, jotka vaan kiertää passiivisesti radalla. Lukumäärät ovat kohtuullisia. Ja kun sitten otetaan huomioon, että tosiaan tämä luonnollinen poistuma on se keino, millä tämä populaatio on alun perin pysynyt kurissa, eli kaikki riittävän matalalle laukaistut kappaleet palaa ilmakehään. Pikkuhiljaa ilmakehän vastus pudottaa niitä radalta pois. Ja se riippuu sitten, että millä korkeudelle tämä satelliitti on lähetetty, että kuinka nopeasti se tapahtuu. Matalilta radoilta, jopa muutamissa kuukausista, muutamiin vuosiin kestää se putoaminen sieltä hiljalleen. Mutta sitten jos mennään korkeimmille radoille ja tuolla yli 1000 kilometrin korkeudessa, ja jos ajatellaan vaikka meidän paikannussatelliitteja, GNSS-satelliitteja, niin jos kiertää tuolla 30 000 kilometrin korkeudessa, niin sieltä käytännössä ei tulla koskaan alas, vaan siellä se romukin myöskin pysyy sitten loputtomiin. Mutta jos kerran meillä on tämä poistumismekanismi, niin miksi sitten on käynyt näin? Eli että romun määrä on tasaisesti lisääntynyt. Ja tosiaan sen lisäksi, että näitä kappaleita sinne on jäänyt,
vuosien varrella kiertämään, niin myöskin sitä selkeästi sitä romua on tullut, kappaleita on tullut koko ajan lisää. Ja tämä on se todellisuus, minkä kanssa nyt eletään. Ja toi viimeinen kuvakin oli, oli jo 10 vuoden takaa, mutta tilanne näin 3D-kuvana on oleellisesti jostain sama, mutta kappaleiden määrä vaan on kasvanut merkittävästi. Eli se ei todellakaan, avaruus ei ole todellakaan tyhjä, ja kaikki meidän tulevan avaruustoiminnan pitää huomioida tämä tilanne sitten, kun laukastaan ja kun toimitaan avaruudessa. Tämän hetkellä voi jo sanoa, että me tuotetaan liikaa romua. Se tunnettujen kappaleiden määrä on vain noin 20 000. Se on sellaisia kappaleita, joita voidaan maasta käsin käytännössä maanpäällisillä havaintomenetelmillä seurata. Ja se raja tulee siitä, tai tämä lukumäärän raja tulee siitä, että me voidaan systemaattisesti seurata sellaisia kappaleita, jotka on noin 10 senttimetrin kokoisia. Siinä tulee sitten havaintotekniikoiden rajat vastaan. Mutta tosiasia on se, että tosiaan ne laukaset on tuottanut vain murto-osan siitä kappaleista. Siellä pääosa näistä romukappaleista on syntynyt hajoamisista kiertoradalla. Ja Euroopan avaruusjärjestö on arvioinut, että tämmöisiä hajoamisia on tapahtunut yli 500 kappaletta jo tähän mennessä. Ne on pääosin räjähdyksiä, osa tahallisia, kerron kohta esimerkkejä, tai sitten vahingossa tapahtuneita räjähtyksiä, tai sitten törmäyksiä. Ne on ne suurimmat lähteet avaruusromulle. Ja jos katsotaan kuvaajaa, missä mennään siis vuodesta 1957 vuoteen 2018, niin toiseksi korkein käyrä on se räjähdyksessä tai hajoamisessa tapahtuneiden kappaleiden määrän kasvu. Eli nämä kolme alempaa viivaa täällä, jotka tasaisesti kasvaa, on niitä siihen laukaisuun ja siihen satelliitin toiminta-aikaan liittyviä romun lähteitä. Et siellä on muun muassa nämä laukaisurakettien jäännökset. Ja niiden määrä kasvaa tasaisesti, mutta noiden hajoavien kappaleiden määrä, tai hajoamista syntyneiden kappaleiden määrä on kasvanut aivan hurjasti. Ja jos huomasitte tuossa, että siellä on tuolla 2000-luvun alkupuolella kaksi tuommoista aika voimakasta piikkiä tuossa jakaumassa, niin tässä ovat ne syylliset. Eli voisi sanoa, että siellä oikeastaan avaruudessa tapahtuu tämmöisiä ympäristökatastrofeja jo, jotka tuhoaa merkittävästi sitä avaruusympäristöä meidän tulevien toimintojen kannalta. Eli olette todennäköisesti kuulleet näistä tapauksista. Tämä ensimmäinen ja kaikkein suurin romumäärän aiheuttaja tähän mennessä historiassa on tämä Kiinan niin kutsuttu antisatelliittitesti. Eli he tuhosivat oman satelliittinsa vuonna 2007. Tämä räjähdys tuotti sitten yli 3000 tämmöistä seurattavissa olevaa kappaletta, eli niitä yli 10 senttimetrin kokoisia kappaleita. Ja nyt kun on mennyt aikaa siitä sitten se yli 10 vuotta, niin vieläkin näistä kappaleista sitten on radalla lähes 3000. Eli tämä on ollut se ylivoimaisesti suurin avaruusromun aiheuttaja ihmiskunnan historiassa. Ja tahallinen vielä sellainen, hyvin paljon kritisoitu sen vuoksi. Toinen oli sitten eräänlainen vahinko, eli vuonna 2009 sitten aika pian tämän jälkeen niin tapahtui kahden satelliitin törmäys. Eli amerikkalainen Iridium-satelliitti törmäsi venäläiseen kosmossatelliittiin. Ja tätä ei pystytty riittävästi ennakoimaan etukäteen, jolloin satelliitit tuhoutui siinä ja siinä syntyi yli 2000 kappaletta uutta romua. Jälleenkin niitä isompia yli 10 senttimetrin kokoisia. Ja niistäkin valtaosa on vielä paikan päällä. Tämä oli muun muassa semmoinen hyvä esimerkki suomalaisesta tutkimuksesta, että Sodankylän observatorion tutkijat, tuolla EISCAT-tutkajärjestelmä pystyivät hyvin havaitsemaan tämän romupilven, joka tästä törmäyksestä syntyi. Ja sitten vielä yksi esimerkki tämmöisestä luontaisesta räjähdyksestä, eli yksi amerikkalainen sääsatelliitti NOAA, siellä tapahtui räjähdys 2015, ja siitäkin tuli muutama sata kappaletta, uutta seurattavaa kappaletta. Ja näähän suurin piirtein jää sille kiertorata-alueelle, millä nämä kappaleet on, mutta leviää pikkuhiljaa, niin kuin tuosta näitte, tuossa oli tuommoinen animaatioista muutama kuva, jossa näkee, miten sitten kuukausien aikana se romupilvi leviää käytännössä ympäri maapalloa, mutta että tietyllä sillä samalla kiertorata-korkeudella, toki missä se alkuperäinen
ne alkuperäiset kappaleet olivat. Ja sitten jos katsotaan niitä, mitä on niistä ne seuraukset, minkälaista vahinkoa nämä romut on jo todistettavasti aiheuttanut, niin tuossa on esimerkkinä tuolla yläkuvassa Euroopan avaruusjärjestön Sentinel-satelliitin kohtaama avaruusromukappale on aiheuttanut, se kappale on ollut noin 5 mm kooltaan, mutta se on aiheuttanut tuommoisen kraaterin tämän satelliitin aurinkopaneeliin, joka on kooltaan noin 40 senttimetriä. Että tämä nyt ei ollut, on esimerkki semmoisesta, että ei kovin suurta vahinkoa sille, tämä yksi törmäys aiheuttanut, mutta jos tämmöisiä tulee enemmän, niin toki sitten satelliitin mekaniikka voi sitä ja sähköjärjestelmät häiriytyä. Sitten astetta vakavampia uhkatilanteita on ollut sitten kansainvälisellä avaruusasemalla, joka kiertää siellä siis noin 400 kilometrin korkeudessa, ja kohta näytän, että se on yksi niistä kriittisiä, osasta kriittistä aluetta, missä riskit on törmäyksiin on suurimmat, niin siihen on, sillä on ollut muutamia läheltä piti tilanteita vuosien varrella, ja yhden kerran on pystytty ainakin, siis useamman kerran on pystytty väistämään tämmöistä kappaletta, eli yksi kappale tiedetään tulleen tästä kosmossatelliitin törmäyksestä, noin 10 senttimetrin kokoinen kappale, jota on pystytty väistämään. Ja sitten kerran on joutuneet sitten astronautit menemään turvaan. Ja tämmöinen romukappale koosta, en osaa tarkkaa tietoa, en löytänyt, mutta kuitenkin niin merkittävän kokoinen, että on astronautit on siirtynyt turvaan ja se etäisyys siihen kappaleeseen on ollut vain kilometrin verran, mikä on niin kuin avaruuden mittakaavassa kohtuullisen lyhyt matka, mutta toki vielä aivan niin kuin, ei mitään vaaraa tietenkään tästä tilanteesta tullut, mutta tämä kertoo vain siitä, että näitä riskejä siellä on ja niitä tulee vuosittain, kuukausittain eteen näille isoille avaruustoimijoille ja heidän satelliiteille. No sitten on sitten tietysti kysymys, että mitäs tapahtuu sitten, kun jos ja kun tämmöinen hallitsematon putoaminen tapahtuu, eli satelliitti tai satelliitin kappale tulee putoamaan ilmakehään sillä tavalla, että mitä seurauksia sillä voi olla. No, tässä on kartta siitä, että mistä on löydetty avaruusromukappaleita. Eli suuria putoajia on ollut vuosien varrella, tuossa on muutamia esimerkkejä nyt viimeisen parinkymmenen vuoden aikalta, josta viimeisin iso tämmöinen tuli on ollut tämä Euroopan avaruusjärjestön Kotsi-satelliitti, tuommoinen bussin kokoinen kappale, joka tuli hallitsemattomasti alas. Eli Euroopan avaruusjärjestö ei ollut varautunut siihen, että se tuodaan turvallisesti alas. Sitä pystyttiin kyllä seuraamaan ja isot kampanjat, havaintokampanjat oli, joilla sitä ennustettiin, mutta siinäkin aivan viime kierroksille asti niin se epävarmuus sitä paikasta, mihin tämä kappale putoaa, oli hyvin suuri. Ja sille kävi niin kuin suurimmalle osalle näistä kappaleista, eli ne putoavat mereen. Ja se on se meidän turvamme tässä maapallolla, että suurin osa meidän pinta-alasta on vettä. Ja näin ollen myöskin suurin osa näistä kappaleista putoaa mereen. Mutta tässäkin tapauksessa se putoamispaikka oli hyvin lähellä tuolla Etelä-Amerikan rannikkoa. Ja se olisi ollut ihan niin kuin tavallaan muutamista minuuteista kiinni, että se olisi voinut pudota myöskin maa-alueelle. Ja sitten olisi pitänyt olla vaan valmius siihen evakuointiin. Ja varmasti siellä Etelä-Amerikan maissa näin oli jo valmistaudutkin, koska edellisellä kierroksella tiedettiin jo, että mikä se mahdollinen se epävarmuusalue on, joka oli siis satojen kilometrien kokoinen alue. Ja eli evakuointitoimenpiteet olisi ollut ihan niin kuin, oli niin kuin ollut pakko varautua siihen. Ja tästä tulee myöskin se mielenkiintoinen tilanne, että kun tämä on Euroopan avaruusjärjestön omistava satelliitti, ja Suomi on osa Euroopan avaruusjärjestön, on yksi niin kuin rahoittaja ja toimija, ja tämmöisessä tilanteessa, kun sitten tämmöinen kappale putoaa ja mahdollisesti uhkaa ja infrastruktuuria tai ihmishenkiä jopa, niin kaikki ne, jotka osallistuvat sen satelliitin niin kuin rahoittamiseen ja laukaisemiseen, ovat niin kuin sitten vastuussa siitä. Eli Suomellakin olisi ollut hyvin iso lasku, jos tästä joku vaaratilanne olisi tullut. Että se olisi ollut, en tiedä, miljoonissa vai miljardeissa euroissa se lasku. Eli näillä on myöskin, niin kuin, voi olla sitten ihan rahallisia seurauksia sitten sen lisäksi, että sille paikallisille, jos tulee joku niin kuin ongelmatilanne, että isoimmat kappaleet, tuossa on yksi esimerkki, mitä on löydetty, tämä on luultavasti jonkun laukaisujärjestelmän osa muistaakseni toi vasemmassa alakulmassa oleva iso kappale, mikä on löydetty maan pinnalta. Eli kyllä ne on hyvin massiivisia ne kappaleet, mitkä voi tulla alas. Mutta harvakseltaan, minulla on tuossa muuta myöhemmin vähän tilastoa sitä, että kuinka usein näitä tapahtuu. Mutta sitten tästä historiasta, missä me nyt ollaan menossa. Ja
oikeastaan tämä, niin kuin mä sanoin, aloitin sillä, että tämä on vanha ongelma. Ja tämä on siis, ei pelkästään sen takia, että me tosiaan on aloitettu, ihmiskunta on alkanut lähettää satelliitteja 50-luvulla, mutta jo 70-luvulla amerikkalainen tiedemies nimeltä Kessler käytännössä ennusti sen, että tästä meidän toiminnasta tulee ongelma, vaikka siinä vaiheessa laukaistujen satelliittien määrä oli vielä varsin pieni. Mutta hän teki tämmöisen laskelman ja simuloi sitä tilannetta, että mitä tapahtuu, jos me jatketaan laukaisemista ja riittävän paljon, ja sitten mitä sen jälkeen sille populaatiolle tapahtuu. Ja hän ennusti tämmöisen ketjureaktion, eli että ne törmäykset itsessään alkavat, niin kun, että törmäykset vaan lisääntyvät, ja lopulta tulee semmoinen piste, missä törmäykset tuottaa niin paljon romua, että siihen ei enää pystytä vaikuttamaan. Se on niin kun hallitsematon tämmöinen ketjureaktio. Ja jos katsotaan, tässä on yksi 2005 vuodelta tämmöinen ennuste siitä, miten tämä käytännössä tässä jo nähtiin 2005 vuonna, että vuodesta 2010 suurin piirtein, jos katsotte punaista käyrää, missä on nämä niin kuin törmäyksistä tulleet kappaleet, niin se nousee vakaasti ja varmasti. Ja se on se pääasiallinen syy, miksi tuo populaatio kasvaa. Eli se pystyttiin 2005 vuonna näkemään jo, että tämä, niin kuin tavallaan tämä, tietyllä lailla tämä ketjureaktio on jo käynnissä. Mutta sitten kysymys on siitä, että onko se käynnissä pysäyttämättömästi, pystytäänkö me vielä vaikuttamaan siihen. Ja siinä meillä on vielä paljon teknologisia mahdollisuuksia. Mutta tässä vielä esimerkki siitä, että mitä tapahtui, miten tämä vaikutti tosiaan nämä kaksi isoa törmäys- ja räjähdystapahtumaa tähän jakaumaan. Eli tämä on nyt vaan tätä matalilla radolla olevia kappaleita, mutta siitä näette, että tuossa vielä, tämä oli siis katsottu tilannetta, ennen kuin nämä törmäykset oli tapahtunut ja tämä kiinalainen satelliittiräjähdys, ja sen jälkeen se muutos oli aivan dramaattinen. Eli nyt kun otetaan vielä huomioon, että tämmöisiä isoja törmäyksiä ja räjähdyksiä voi tapahtua, niin tämä tilanne voi niin kuin ihan katastrofaalisesti muuttua tulevina vuosina, jollei me tehdä aktiivisia toimenpiteitä sen eteen. Ja siihen on onneksi suunnitelmia olemassa, mä pääsen vähän myöhemmin vielä niihin. Jos katsotaan sitten vielä sitä tilannetta tällä hetkellä, miltä se näyttää. Juuri siellä matalilla radoilla, ja matalilla tarkoitetaan tässä sitä, että ollaan noin tuolla 800 000 kilometrin korkeudessa. Ja se on se kaikkein suosituin paikka lähettää satelliitteja tällä hetkellä. Monesta syystä siellä on tutkimussatelliitteja, on erilaisia valvontasatelliitteja, mitä matalammalla ollaan maanpintaa, niin sitä enemmän paremmin pystytään paremmalla tarkkuudella kuvaamaan maata. Ja että on paljon kiinnostusta juuri näille radoille. Myös kaupalliset toimijat käyttää nykyään hyvin paljon näitä matalia ratoja, koska niille laukaiseminen on myöskin helppoa. Ja sitten sieltä tullaan myöskin turvallisessa ajassa alas. Eli siellä muutamissa vuosissa tai kymmenissä vuosissa. Mutta tosiaan se tilanne alkaa olla aika huolestuttava nimenomaan tuolla 800 kilometrin korkeudessa. Ja jos katsotaan juuri sitä muutosta tuossa noin 10 vuotta sitten, niin se näyttää vaan, että jos meillä nämä kyseiset tapahtumat, nämä kaksi suurinta romujen aiheuttajaa tapahtuu nimenomaan tällä matalilla radoilla. Ja jos siellä tapahtuu jatkossa tämmöisiä samankaltaisia tapauksia, niin suunta on erittäin huolestuttava. Ja tämä on sellainen asia, että tästä halutaan sen takia erityisesti puhua, koska nyt kun tämä kaupallinen toiminta on alkamassa, niin on tärkeää, että nämä uudet toimijat myöskin ymmärtää nämä riskitekijät, mitä liittyy juuri näiden tiettyjen rata-alueiden käyttämiseen. Siellähän on paljon tyhjää tilaa avaruudessa, mutta tuossa näytän myöhemmin kuvaa, mistä näette, miten se populaatio on sillä keskittynyt niille tietyille kiinnostaville rata-alueille. Niin, sitten siitä, että miten me tätä tilannetta sitten hallitaan. Ja yksi tämmöinen, tavallaan se, mitä meidän pitää yllä, on niin kutsuttua avaruuden tilannekuvaa. Sitä kutsutaan tilannekuvaksi siitä, että me tiedetään riittävän hyvin, mitä avaruudessa tapahtuu kullakin hetkellä, kaikilla eri rata-alueilla. Ja jos ajatellaan nyt sitä tilannetta, että minkä verran kappaleita siellä oikeasti on. Nyt on viimeiset vuosikymmenet havaintomenetelmät kehittynyt merkittävästi, ja havaintoverkostot on laajentuneet. Maat on aktivoitunut tosi paljon tekemään tätä avaruuden seurantaa. Ja tällä hetkellä Euroopan avaruustiedot luomat mallit siitä, kuinka paljon kappaleita siellä on. Eli nyt muistetaan, että 20 000 kappaletta on sen verran, mitä me voidaan niin kuin
rutiininomaisesti seurata maasta käsin. Mut jos mennään, ja ne on 10 senttimetrin kokoisia, mutta jos me mennään ihan semmoisiin pikkuruisiin alle senttimetrin kokoisiin kappaleisiin, niin se tilanne näyttääkin tältä. Ja nämä niin kuin mallinnuksetkin paranee koko ajan. Vielä muutama vuotta sitten tämä kalvo on muutaman vuoden vanha, niin 3 mitä mulla on nollia siellä? Nyt ihan luntoa itsekin. 3 miljardia. Nyt mä mietin, että onkohan sillä noilla kyllä on tullut vähän väärä luku nollia. Voi olla. Mutta kuitenkin niin, nyt ollaan niin kuin kasvettu siitä jo niin kuin moninkertaiseksi se kappaleiden määrä, mitä ennustetaan olevan. No sitten mennään siihen, että mitä me oikeasti tosiaan tunnetaan. Ja tämä on se 20 000 kappaletta. Ja minkä takia tuossa lukee, että what US can see today, on sen takia, että Yhdysvallat on se päätoimija. Yhdysvalloilla on se kapasiteetti seurata tätä avaruusromua. Ja he ovat taas se lähde meille avaruusromutiedolle. Ja tämäkin kappaleen määrä siis koko ajan kasvaa sen takia, että me löydetään uusia kappaleita ja pystytään paremmin seuraamaan niitä. Mutta sitten se, mitä me oikeastaan niin haluttaisiin nähdä, niin tämä kuva kertoo sen. Eli se on jotakin näiden, onneksi näiden kahden väliltä ihan näin paljon ei tarvitse, vaan se raja kulkee tuossa noin senttimetrin kokoisissa kappaleissa. Ja niitä arvioidaan olevan jo sitten lähes 1 000 000 kappaletta. Eli siitä 20 000 kappaleista, joita tällä hetkellä voidaan seurata, niin haluttaisiin päästä noin 1 000 000 kappaleeseen. Ja se on aika iso haaste. Ja miksi tämä senttimetrin raja? No se liittyy siihen, että minkälaista tuhoa nämä kappaleet aiheuttaa. Tietysti pienimmät kappaleet, sitten jos mennään sinne millimetrikokoisiin, niin ne ei kovin paljon siihen satelliittiin tai muuhun romukappaleeseen vaikuta. Mutta sitten kun mennään lähemmäs senttimetrikokoa, niin siitä alkaa tulla riskejä, että nämä satelliittimateriaalit ei kestä sitä törmäystä enää, vaan se pystyy sitten, niin kuin nähtiin se esimerkki siitä Sentinel-satelliitin aurinkopaneelista, niin sitten tulee kraatereja, tai sitten jopa niin että tämä kappale, törmäävä kappale, lävistää sitten sen satelliitin niitä runkorakenteita. Ja se raja on arvioitu tuonne senttimetrin kokoiseen, että silloin on se riski on liian suuri, että se kappale voi aiheuttaa merkittävää tuhoa. Toinen asia on se, että miten näitä kappaleita voidaan havaita. Ja senttimetrin luokka on jälleen se, että jos ajatellaan, että tutka on meidän päähavaintomenetelmä niin kuin avaruusromulle, niin senttimetrin luokka on se, mihin suurin piirtein tällä hetkellä päästään. Eli siinä mielessä realistinen myöskin tavoitteena. Mutta tämä antaa nyt meille sen niin kuin haasteen, että meidän pitäisi pystyä jopa 1 000 000 kappaletta seuraamaan jatkossa, jotta me voidaan olla varmoja, että siellä on turvallista toimia ja että meidän satelliitit, niin kuin, toimintavarmuus on hyvä. Ja varsinkaan sitten, jos on niin kuin miehitettyjä lentoja, niin ei tapahdu ihmisvahinkoja. Ja tätä varten sitten tätä tilannekuvaa tarvitaan. Ja käytännössä kysymys on siitä, että meidän pitää turvata meidän avaruustoiminta koko ajan valvomalla ja seuraamalla sitten kappaleiden liikkeitä. Ja tätä kutsutaan englanniksi Space Surveillance and Tracking. SST-toiminta. Ja se on osa tämmöistä avaruuden tilannekuvalla, jos puhutaan kokonaisuudessa, niin silloin tarvitaan muitakin kuin näitä meidän itse tuottamia avaruuskappaleita. Eli tämmöinen Space Situation Awareness tarkoittaa sit sitä, että otetaan mukaan luonnolliset kappaleet, eli myöskin asteroiditörmäykset ja sitten myöskin avaruussään aiheuttamat uhkatilanteet. Ja muutama viikkoa sitten olette kuulleetkin avaruussään tutkimuksesta Minna Palmutin kertomana. Mutta tosiaan tässä tapauksessa avaruuden tilannekuvalla tarkoitan nyt vain sitä niin kuin meidän itse tuottamien kappaleiden seuraamista. Ja se, miksi meidän tarvitsee niin kuin seurata, niin meidän täytyy tietää silloin, kun me tehdään halutaan suunnitella uusia laukaisuja, että onko turvallista laukasta. Ensinnäkin se, että jos vaikka laukastaisiin korkeimmille radoille, niin ne laukaisut tapahtuu tämän matalilla radoilla olevan tiiviin avaruusromupopulaation läpi. Eli pitää olla varma, että laukaisuikkunat ovat turvallisia. Ja sitten ne operatiiviset satelliitit. Meidän pitää pystyä tekemään ennusteita näiden eri satelliittien välillä ja sitten satelliittien ja niiden isompien romukappaleiden välillä. Eli siitä esimerkkinä tämä Iridium Cosmos epäonnistunut ennustaminen. Ja sitten nämä re-entry-tilanteet. Eli silloin, kun kappale putoo maahan, niin me halutaan mahdollisimman hyvin ennakoida se ja pystyä ennustamaan sen kappaleen rata. Ja kaikkeen tähän me tarvitaan sitten havaintotietoa, laskentaa ja sitten tätä niin kuin havaintojen käsittelyä ja sitten ennustekapasiteettia.
Mutta toki yksi tärkeä asia sit tulevaisuudessa on tämä avaruusromun poistaminen. Et kun meillä on tietoa sitä avaruuspopulaatiosta, me tiedetään, missä ne suurimmat avaruusromukappaleet liikkuu, niin me voidaan myöskin suunnitella aktiivisia toimia. Eli voidaan lähettää esimerkiksi joku toinen satelliitti sitten tuomaan iso satelliitti alas tai jotakin muuta vastaavaa siitä vähän myöhemmin lisää. Ja tuossa on muutamia esimerkkejä. Itse asiassa tuolla ylhäällä ylimmässä kuvassa näkyy tämän Gotje-satelliitin putoamistilanne, eli taisi olla silloin aamuyötä ainakin Suomen aikaa, niin kun se tuli alas ja tuolla taivaalla sitten näkyi tämmöinen tulipallona ja mitään sieltä ei jälkiä löydetty, eli mereen kun putosi, niin ei ollut mitään löydettävissä sitten. Ja tuossa näkyy vielä se ennustettu rata-alue tuossa kuvassa tuon Etelä-Amerikan lähistöllä, eli se oli kohtuullisen kuitenkin suuri se epävarmuus siinä vielä ihan viime hetkellä asti, että mihin alueelle se putoaa se kappale. Ja siinä on sitten se haaste näiden re-entry-tilanteiden kannalta, että miten me pystytään minimoimaan tuo alue ja kattamaan mahdollisimman hyvin havainnoilla sitten se kappaleen rata. Ja tässä on nyt tavallaan, siinä on kolme osiota tietyllä tämän tilannekuvan rakentamisessa. Me tarvitaan niitä havaintoja, me tarvitaan prosessointia, meidän täytyy pystyä käsittelemään niitä havaintoja, ja sitten meidän pitää pystyä tekemään niitä ennusteita. Ja nämä ennusteet on, nehän on sekä niin kuin niille satelliittioperaattoreille, he tarvitsevat tietoa siitä, että missä kappaleet heidän omaa satelliittia mahdollisesti uhkaavat kappaleet liikkuu, ja sitten toisaalta sitten viranomaisille, jotka just saa näitä re-entry-ennusteita ja pystyy sitten mahdollista suunnittelemaan näitä evakuointitoimia. Ja että ne on ne niin kuin pääasialliset niin kuin asiakkaat, jotka näitä tietoja sitten tarvii. Niin jos katsotaan sitä, että miten näitä sitten tutkitaan näitä kappaleita. No, me tarvitaan siis sensoreita, me tarvitaan havaintotekniikoita, joilla voidaan seurata näitä koko ajan maata kiertäviä kappaleita. Ja me tarvitaan ensinnäkin hyvä verkosto sensoreita ja sitten me tarvitaan erilaisia sensoreita. Ja niin kuin sanoin, se tutka on se paras laite, koska me saadaan sillä tarkkoja havaintoja. Ja tarkoilla havainnoilla riittää sitten vähempikin määrä ja me saadaan hyvin seurattua sitä kappaleen rataa. Mutta tutkakapasiteetti on vähän rajallinen, se on kuitenkin kallis laitteisto verrattuna vaikka sitten optisiin teleskooppeihin, joita käytetään sitten ihan tähtitieteellisiin mittauksiin ja muihin tavallaan sovelluksiin myöskin. Ja ne mutta tutkalla on myöskin rajallinen se kantama, että me pitää silloin pystyä havaitsemaan vain kohtuullisen matalalla olevia kappaleita. Mutta käytännössä, jotta me tunnetaan se koko avaruus, niin meidän pitää päästä myöskin ne korkeille radoille. Ja sitä varten sitten optiset teleskoopit on taas hyviä. Ja tuossa on esimerkki nyt tuossa alakulmassa tuosta ihan perinteisestä tähtitieteellisestä teleskoopilla otetusta kuvasta, jossa nähdään, kuinka liikkuva kappale kulkee tuon valotuksen aikana. Ja siitä pystytään sitten ratatietoja laskemaan. Ja tämä toimii sitten myöskin korkeimmille radoille hyvin, tämä optisten teleskooppien käyttö. Ja sitten, mikä erityisesti meitä suomalaisia kiinnostaa, on satelliittilaser, koska meillä on oma sellainen maanmittauslaitoksella, joka on soveltuu nimenomaan satelliittien havaitsemiseen ja myöskin toivottavasti tulevassa romukappaleiden havaitsemiseen. Ja niin kuin tutkakin, se on sellainen aktiivinen menetelmä. Eli kun optisella teleskoopilla vaan katsotaan tiettyä osaa taivosta ja odotetaan, että mitä kappaleita siihen eteen tulee, niin satelliittilaserilla se on aktiivinen, niin lähetetään laserpulssi kohti sitä satelliittia. Eli pitää jo suurin piirtein tietää, missä se kappale on. Ja sitten se heijastuva pulssi, siellä satelliitin pinnalla on tämmöinen prisma, josta se lasersäde heijastuu takaisin. Eli meidän pitää osua sillä laserilla siihen prisman kohdalle, ja sitten me saadaan hyvin tarkasti millimetrien tarkkuudella jopa parhaimmissa tapauksissa se satelliitin paikka radallaan. Eli erittäin tehokas menetelmä, mutta vaatii sitten ennakkotietoa niistä radoista. Ei voida käyttää ihan niin kuin summanmutikassa ampumaan tuonne taivaalle. Mutta erittäin hyvä apu, lisäkeino. Eli käytännössä meidän täytyy käyttää erilaisia tekniikoita, jotta pystytään sitä koko populaatiota havaitsemaan ja hallitsemaan. Ja sitten, niin kuin sanoin, niin sen jälkeen meidän pitää ylläpitää tietoa siitä, että missä ne kappaleet liikkuu. Eli meidän pitää laskea koko ajan niiden kappaleiden ratoja uudestaan ja päivittää, koska ne, tässä maapallon painovoimakentässä jopa painovoimakenttä ei ole aivan tasainen, niin kuin tiedätte, se on geoidi ja se on muodoltaan, ei ole suorastaan aivan pallomainen, jolloin myöskin se rata muuttuu ihan luonnollisesti sen takia vaan, että se satelliitti kiertää maapallolla. Mutta sen lisäksi on paljon muita voimia, ilmakehän voimat ja muut häiriötekijät, jotka muuttaa niitä kappaleiden ratoja koko ajan. Eli meidän pitää jatkuvasti seurata ja saada lisää dataa ja päivittää sitä ratatietoa. Ja nyt jos ajatellaan, että meillä on se 20 000 kappaletta, niin semmoisen ratakatalogin ylläpitäminen on vielä ihan niin kuin helppoakin. Siinä ei ole
mitenkään niin kuin laskennallisia haasteita sinänsä. Mutta jos me puhutaan sitten miljoonasta kappaleesta, niin se vaatiikin sitten jo sitä kapasiteettia, laskentakapasiteettihan maailmalla riittää. Meillä on supertietokoneita ja vaikka mitä, mutta se saataisiin valistettua tämän toiminnan käyttöön, niin on vielä sinne on vielä matkaa. Ja tämmöisen niin kuin mekanismin pyörittäminen, että me sekä havainnoidaan koko ajan meidän ympäröivää avaruutta ja lasketaan koko ajan ja päivitetään tietoa, niin on aika raskas juttu. Mutta se on, mikä meillä on edessä, koska tämä avaruusromupopulaatio vaan tällä hetkellä on sellaisessa tilanteessa, että me ei voida muuta kuin passiivisesti havaita ja varautua. Ja sitten jos ajatellaan niitä palveluita, niin sitten on ne hajoamisennus, sitä halutaan tehdä ennakkoon, jotta voitaisiin sitten tutkia sitä, että miten tämmöinen radalla tapahtuva hajoaminen vaikuttaa siihen avaruusympäristöön. Eli vähän semmoisen niin kuin ympäristötuhojen ennakointia, jos ajatellaan vaikka öljyvuotoja tai muuta, että miten öljyvuodot leviää merellä, niin tässä on vähän samanlainen tilanne, että pitää pystyä ennustamaan sitä, että miten se ongelma sitten niin kuin, laajenee sitä törmäyspisteestä. Ja sitten niitä törmäyksiä pyritään ennustamaan. Ja tosiaan näitä hajoamisia, jos ajatellaan vähän, minkä verran näitä tapahtuu, näitä vaarallisia tilanteita. Annoin tuossa niitä muutamia esimerkkejä, mutta tällä hetkellä arvioidaan, että noin vajaa 10 tämmöistä suunnittelematonta hajoamista tapahtuu vuosittain. Et niin kuin mä sanoin, annan esimerkkiä, kuinka paljon romua ne tuottaa, niin useimmiten puhutaan vaan sitten muutamista kymmenistä tai sadoista kappaleista. Mutta sitten kun tämmöinen isompi kappale, oikea kokonainen satelliitti hajoaa, niin sitten on niin kuin isommasta ongelmasta kysymys. Sitten törmäysennusteet. Ja se, että kun kaksi satelliittia sitten törmää radalla, tai satelliitti ja avaruusromukappale, eli hallitsematon kappale törmää radallaan, niin näitä. Tässä puhutaan semmoista tuhoisista törmäyksistä, mikä tarkoittaa sitä, kun tämä Iridium, tämmöistä tapausta kuin Iridium ja Kosmos törmäsi. Eli molemmat satelliitit tuhoutuu täysin ja tavallaan mitään toimintakykyistä kappaletta ei jää jäljelle. Niin niitä tapahtuu tällä hetkellä vain noin kerran 7 vuodessa. Eli nyt voidaan sitten räknäillä, että jos 2009 tapahtuu edellinen, niin alkaako olla hetki aika sitten, että tämmöinen tapahtuu nytkin. Nyt sitten uudestaan, mutta mä näytän tuossa muutaman sitten, tuossa kun mennään tuohon tulevaisuuden näkymiin, se, että mihin se tilanne pahimmillaan voi mennä, jos me jatketaan tätä meidän avaruustoimintaa ilman semmoista merkittävää sääntelyä, niin voi tulla näitä tilanteita paljon useammin sitten tulevaisuudessa. Et nyt ollaan vielä tämmöisessä aika rauhallisessa tilanteessa. Mutta sitten jos ajatellaan niitä törmäysennusteiden tarvetta, niin se on paljon huomattavasti sitten suurempi. Pelkästään Euroopan avaruusjärjestö, joka operoi sentään vaan niin kuin muutamia kymmeniä satelliitteja itse, niin joutuu tekemään 12 väistöliikettä suurin piirtein vuosittain. Ja sekin tuntuu vielä vähältä, mutta jos ajattelee sitten esimerkiksi niin kuin, koko meidän 1000 kappaleen toimivan satelliitin populaatiota, niin niitä tapahtuu sitten todella paljon. Ja nyt mulla oli, en tainnutkaan tähän nyt laittaa sitä lukua, mikä USA:lta, joka näitä tosiaan monitoroi, niin he tekevät yli 300 000 tämmöistä niin kuin varoitusta näille satelliittioperaattoreille. Varoitus ei tarkoita vielä sitä, että mitään tapahtuu, mutta he antavat varoituksen siitä, että nyt pitää tarkkailla tilannetta. Ja se on jo aika paljon sitten vuosittain tällä hetkellä jo. Ja sitten on noin re-entry-tilanteet. Näitä isoja kappaleita, mitä tuossa annoin esimerkkejä, Gotche ja Phobos, Grunt, näitä isoja satelliitteja, niin niitä tapahtuu vuosittain muutamia, että tulee siis kokonainen satelliitti alas. Ja yleensä ottaen ne tulee hallitusti, eli nytkään ei ole viime aikana ollut sellaisia tilanteita, että me ei tiedettäisi, mihin se satelliitti putoaa, vaan useimmiten, ja se on se tavoitekin tulevalle avaruustoiminnalle, että satelliitin omistaja tietää tasan tarkkaan, mihin se satelliitti putoaa, eli tuo sen hallitusti alas. Mutta edelleenkin, ja valitettava esimerkki oli tämä Euroopan avaruusjärjestön oma Gotche-satelliitti, joka oli oikein semmoinen lippulaiva-satelliitti, joka tutki maapallon painovoimakenttää oikein erinomaisesti. Mutta he eivät olleet pitäneet silloin huolta siitä, että he pystyvät tuomaan sen satelliitin alas hallitusti. Ja se oli sille surullinen esimerkki siitä, että eurooppalaiset me emme toimineet siinä kohtaa kovin fiksusti. Mutta sitten näitä muita pienempiä kappaleita tulee sitten ihan päivittäin ja viikoittain. Et ihan sama tilanne kuin jos olette seuranneet asteroiditörmäysuhkaa ja siellä sitten näitä pienempiä meteorikappaleita tulee ilmakehään aivan koko ajan. Niin sama tilanne ja tässäkin niin kun nämä muutaman metrin kokoiset kappaleet, jos ajatellaan tämmöisiä
nykyisiä CubeSat-satelliitteja, maitopurin kokoisia kappaleita, niin nehän palaa käytännössä ilmakehässä. Ja niistä ei niin kuin tavallaan tule mitään muuta kuin tähden lentokokeena korkeintaan havaintona. Eli ne suurimmat, ne isommat kappaleet on se, mistä pitää olla huolestunut, ja niitä osiaan onneksi tulee hyvin vähän hallitsemattomasti. Niin, no sitten. Tästä nyt voi varmaan päätellä, että kun tässä puhutaan tämmöistä globaalista ongelmasta, että se yksi maa yksinään oikein voi kovin paljon tehdä, mutta yhdessä sen sijaan niin kuin voidaan tehdä. Tämä on toki perustunut tähän mennessä tämä avaruuden tilannekuvan rakentaminen ja tämä avaruuden seuranta, niin kuin isojen avaruusmaiden, niin kuin he ovat sitä tehneet, eli Yhdysvallat ja Venäjä, jotka on ollut ne, jotka on avaruustoiminnan käytännössä aikanaan aloittaneetkin. Ja voitte arvata, että he ovat halunneet pitää myöskin huolta siitä, että he tietävät, missä heidän satelliittinsa liikkuu ja missä muidenkin satelliitit liikkuu, jotta pystytään, niin kuin, tilanne on hallinnassa. Niin heillä on ne laajimmat havaintoverkot, heillä on runsaasti teleskooppia eri puolilla maapalloa, eli tuossa näkyy esimerkiksi yläkuvassa toi pelkästään amerikkalaisten havaintoverkosto. Eli se on melkoisen kattava. Heillä on myöskin hyvät katalogit, ja niin kuin sanottu, niin se meidänkin eurooppalainen tieto perustuu näihin amerikkalaisiin katalogeihin. Et meillä ei toistaiseksi vielä ole omaa tietoa ollenkaan niin kuin avaruuden tilannekuvasta. Tai no, palaan ihan hetken kulta siitä, meillä on jo tietoa, mutta me ollaan riippuvaisia amerikkalaisten antamista tiedoista. Ja heillä on varoitusjärjestelmät, ja se mikä tässä on leimallista tälle avaruusromututkimukselle ja tälle tilanteen niin kuin seurannalle on se, että tässä on näitä puolustuksellisia intressejä. Että niin kuin tiedätte, niin koko avaruustoiminta on lähtenyt siitä, että on haluttu valloittaa avaruutta ja hallita avaruutta ja avaruudesta käsin muita valtoja. Eli se on tämmöinen duaaliluonteinen toiminta, että siellä on aina siviili kiinnostus, halutaan lisää tutkimustietoa, lisää informaatiota, hyödyntää avaruutta yhteiskunnan toiminnan avuksi, mutta siinä on myöskin aina sitten se puolustuksellinen näkökulma, että avaruutta voidaan käyttää myöskin niin kuin sotilaallisiin tarkoituksiin. Ja se hankaloittaa myöskin tätä toimintaa. Mutta siihen sitten vähän lopussa vielä muutaman sana siitä lisää. Niin kuin sanottu, niin nämä isot avaruusvaltiot on ollut ne päätoimijat. Mutta nyt Eurooppa on nyt viimeisen 10 vuoden aikana sanotaan niin kuin herännyt siihen, että meillä on merkittävää avaruustoimintaa, meillä on merkittäviä riippuvuuksia avaruustoiminnasta. Meidän täytyy itse pitää huolta siitä, että me tiedetään, että mitä meidän satelliiteille tapahtuu ja mitä meidän avaruusinfrastruktuurille tapahtuu. Ja useilla mailla Euroopassakin on jo oma tämmöinen avaruuskeskus, SSA-keskus, tämmöinen toiminta, niin kuin, järjestelmä ja ohjelma. Mutta pääosin tämä on ollut eurooppalaista yhteistyötä, ja Euroopan avaruusjärjestö on ollut se, joka on rahoittanut tätä ja tehnyt mahdollistanut niin kuin erilaisten menetelmien kehittämisen. Havaintolaitteistoja on testattu ja just näitä mallinnuksia on tehty, että miten kappaleet käyttäytyy, kun ne putoaa ilmakehän läpi. Ja monenlaisia niin kuin hyödyllisiä tutkimustuloksia on saatu viime vuosina. Mutta Euroopassa ei ole ollut semmoista omaa aktiivista niin kuin turvallisuuteen tähtävää toimintaa ennen kuin nyt muutama vuosi sitten, jolloin tämmöinen niin sanottu operatiivinen toiminta alkoi. Eli nyt meillä alkaa olla se tilanne, että Eurooppa pystyy itsekin huolehtimaan siitä, minkälaisia vaikutuksia avaruusromulla on meidän toimintaan ja miten me voidaan turvata meidän omien satelliittien toiminta. Tässä on nyt vähän tämmöinen täysi kalvo asia, mutta halusin vain näyttää sen takia, että tällä toiminnalla on myöskin hintalappu. Ja se on tietysti usein se, raha on usein se este, miksi asioita ei aina sitten tapahdu niin nopeasti kuin haluttaisiin. Ja niin kuin tuossa kuvasin sitä, että kun sitä havaintokapasiteettia tarvitaan, me tarvitaan yhteistyötä, me tarvitaan laskentaa, niin se kaikki tietysti maksaa. Ja nämä havaintolaitteistot erityisesti, niin ne ei ole ihan edullisia ja niitä pitää olla kattavasti, ne pitää olla koko ajan toiminnassa. Niin on arvioitu, tehty tämmöisiä simulaatioita, että minkälaisella skenaariolla me päästäisiin ensinnäkin siihen tilanteeseen, missä Yhdysvallat on tänä päivänä, ja se on tuo skenaario A tuolla. Eli minimissään se, että me tunnettaisiin noin puolet siitä matalilla radoilla kulkevasta populaatiosta. Niin se olisi niin kuin ihan, se olisi niin kuin nykytilannetta vastaava. Ja silläkin on oma hintalappunsa, mutta se mihin haluttaisiin päästä, eli tuonne skenaarioon C:hen, jossa 90% tunnettaisiin siitä niin kuin vaarallisista kappaleista, eli just niitä senttimetrin kokoluokkaa suuremmista, niin sillä on sitten jo aika iso hintalappu, eli puhutaan sitten miljardeista euroista.
Ja nyt katsotaan, miten EU-komissio tuolla sitten pystyy rahoja jakamaan ja onnistutaanko saamaan tähän niin kuin lähivuosille jo rahoitusta sitten tälle toiminnalle, jotta saataisiin aikaa niitä, että meillä olisi sensoreita enemmän ja meillä olisi se ihan oma eurooppalainen ratakatalogi, jolla me voitaisiin niin kuin seurata sitä populaation kehitystä. Se jää vielä nähtäväksi, mutta sen voin sanoa jo tässä vaiheessa, että meillä on kyllä Suomessa hyvät mahdollisuudet olla mukana tässä toiminnassa. Meillä on osaamista ja pieneksi maaksi aika paljonkin. Ja me tuossa viimeisen parin vuoden aikana on tehty kansallisesti yhteistyötä, tehty tämmöinen oma strategia, avaruusturvallisuusstrategia, ja mietitty sitä, että miten me voidaan osallistua, ja miten me saadaan se meidän oma osaaminen sinne niin kuin kansainvälisille markkinoille, ja hyödyntää, että päästään niin kuin osallistumaan siihen, koska meillä on paljon, mitä me voidaan tehdä. Meillä on, niin kuin sanottiin, että meillä on näitä havaintolaitteistoja, satelliittilaser on tällä meidän Metsähovin tutkimusasemalla, jossa jo on vuosikymmenien ajan tehty näitä satelliittihavaintoja, mutta nyt ollaan tekemässä sitä vielä entistä paremmaksi tämä meidän laitteistoa. Ja se, mikä tässä satelliittilaserissa on hieno ominaisuus, on se, että sillä voidaan sit havaita myöskin niitä kappaleita, jotka eivät ole enää niin kuin toimintakykyisiä erittäin tarkasti, koska tämä laser antaa niin hyvän mittaustarkkuuden, että me saadaan niin kuin ratatietoa aivan vastaavalla tavalla, jos meillä olisi tunnettu kappale, josta saataisiin GPS-signaalia tai muuta niin kuin aktiivista tietoa. Ja tämä on se niin kuin etu, mikä... Ja vielä jos me saadaan niin kuin tuleville satelliiteille, ja nyt jo ensimmäisiin suomalaisiin näihin pikkusatelliitteihin ollaan laittamassa tämmöinen prisma, pieni prisma-kappale. Jos kaikkiin satelliitteihin saataisiin semmoinen prisma-kappale, niin sen jälkeen kun ne on toimintakyvyttömiä, niin me saadaan tämä vielä tarkemmin tämä ratatieto sitten meidän tämän romuseurannan käyttöön. No sitten tutkahavainnot on erinomainen EISCAT, pohjoismainen järjestelmä, jolla voidaan tehdä myöskin avaruusromuhavaintoja. Meillä on ratalaskentaosaamista. Pystytään just mallintamaan näitä ei-gravitaatiovoimia. Sekä esimerkiksi Ilmatieteen laitoksella tutkitaan avaruussäätä ja sitä, miten se vaikuttaa näitä ratojen muuttumiseen, kun kappaleet putoavat ilmakehään. Voidaan tutkia auringon säteilypainetta, miten se vaikuttaa kappaleiden ratoihin. Sen pyörimistilan mallinnusta. Mä kohta tuossa kerran sanon muutaman sanan siitä, että miten näitä kappaleita voidaan sitten tulevaisuudessa ehkä poistaa radoiltaan. Ja siinä se pyörimistilan tunteminen on ihan oleellista, koska suurin osa näistä tekniikoista jollain tavalla perustuu siihen, että meidän täytyy sen lisäksi, että me tiedetään, missä se kappale on, meidän täytyy tietää, minkä muotoinen, minkä kokoinen, jopa missä asennossa se on. Jos esimerkiksi halutaan tämmöinen mekaaninen poisto tehdä, että joku tämmöinen robottikäsi tai muu tarttuu siihen kappaleeseen, niin meidän täytyy tietää, miten se pyörii. Koska usein sitten nämä romukappaleet pyörii aika hallitsemattomasti, siis hyvin nopeasti. Ja ne on tämmöisiä tumbling-tilassa, eli ne pyörimisakselikin muuttuu. Niin tämmöisessä tilanteessa, jos me ei tiedetä, miten se kappale pyörii, niin on aika vaikea tarttua siihen kappaleeseen. Eli tämä on yksi tämmöinen oleellinen asia tämän jatkon kannalta, jos me halutaan hallita tätä populaation kasvamista. Ja sitten tämä tärkeä asia, että suunnitellaan näitä satelliitteja. Ei pelkästään niin, että me saadaan ne sieltä hallitusti alas, vaan sen, kun ne ovat siellä radallaan, niin silloinkin ne ovat mahdollisimman kestäviä. Ja jos joku tuommoinen törmäyskin tapahtuu, niin pystytään pyritään rakentamaan semmoisia materiaaleja, joissa se törmäyksen aiheuttamat haitat on mahdollisimman pieniä, eli sitä irtoaa mahdollisimman vähän kappaleita. Ja eikä kävisi niin kuin aikaisemmin on käynyt, että esimerkiksi kun sensorin kameran luukku avataan, niin se luukku lähteekin hallitsemattomasti lentämään, ja siitä jää sitten yksi avaruusromukappale. Ihan tämmöisiä hyvinkin pieniä juttuja osataan nykyään ottaa huomioon, mitä aikaisemmin ei osattu. Siitäkin tuossa muutama sana vähän lisää myöhemmin. Ja sitten tämä avaruusturvallisuus on tosiaan myöskin kansallinen asia. Et vaikka meillä on nämä eurooppalainen yhteistyö ja meillä on amerikkalaisten tuottamia tietoja, niin me halutaan kuitenkin myöskin kansallisesti pysyä kärryillä. Ja varsinkin kun me nyt nykyään ollaan avaruusvalta, me lähetetään itse satelliitteja. Meidän pitää myöskin pitää huolta, että me tiedetään, missä ne kappaleet on, että ne tulee turvallisesti alas. Niin me tällä hetkellä ollaan selvittämässä sitä, että maanmittauslaitoksen ja ilmatieteen kanssa voitaisiin perustaa tämmöinen avaruusturvallisuuskeskus, jossa voidaan sitten niin kuin seurata ja antaa kansallisesti viranomaisille ja meidän satelliittitoimijoille niin kuin ajantahtaisesti tietoa. Ja ihan oleellinen asia on myöskin se, että meillä myöskin puolustusvoimat on kiinnostuneita. He ovat juuri, oli tuossa muutama päivä sitten uutinen, että puolustusvoimat on allekirjoittanut yhteistyösopimuksen Yhdysvaltojen kanssa. Eli tämmöiset niin kuin puolustuksellisetkin yhteistyöt on tosi tärkeitä sille, että me jatkossa pystytään toimimaan tässä kansainvälisessä yhteistyössä.
No sitten, muutama sana siitä, miten tätä tilannetta nyt tällä hetkellä hallitaan. Ja tämäkään ei ole niin kuin mikään kovin uusi juttu, se, että me yritetään turvata avaruustoimintaa. YK on tämmöisen Outer Space Treatyn kirjoittanut jo vuonna 1968, missä ohjeistetaan siihen, että pitää välttää niin kuin haitallisia vaikutuksia sillä meidän avaruustoiminnalla. No, tässä on pitkälti ajateltu varmasti sitä ulkoavaruudella, sitä, että mennään tutkimaan muita planeettoja ja kuuta ja näin. Mutta yhtä lailla sitten myöhemmin ehkä on ymmärretty, että tämä koskee ihan tätä meidän lähiavaruuttakin. Ja en teitä kyllästytä sen enempää tällä niin kuin niin kuin ohjeistuksilla ja byrokratialla, mutta se pääjuttu on, että tämmöisiä sitovia kansainvälisiä ohjeistuksia lainsäädännöistä puhumattakaan ei ole. Että niin kuin mä sanoin tästä meidänkin osallisuudesta tähän Euroopan avaruusjärjestön satelliittiin, niin ne on sitten kansallisia vastuita lopulta, kun jotakin sattuu. Ja se, joka on sen satelliitin sinne lähettänyt, on vastuussa siitä. Mutta tavallaan ennakkoon ei voida oikeastaan niin kuin pakottaa ketään toimimaan millään tavalla. Että avaruus on vähän semmoinen niin kuin no man's land, että siellä voidaan niin kuin edelleenkin toimia aika pitkältä niin kuin halutaan. Ja, mutta siis kyllä on vuosikymmenten varrella niin kuin kirjoitettu säännöstöjä. Ja YK tärkeimpänä toimijana niin on tehnyt omat tämmöiset Space Debris Mitigation Guidelines, eli miten sitä vältettäisiin sitä romun aiheuttamaa uhkaa. Ja Euroopan avaruusjärjestö ja näin, että kyllä meillä on ohjeistuksia ja on paljon semmoista, niin on ajateltu sitä, että miten kannattaisi toimia avaruudessa. Ja ne päätavoitteet on oikeastaan nämä, että haluttaisiin siis ehkäistä tai minimoida sitä, ainakin minimoida, että näitä räjähdyksiä tai hajoamisia tapahtuisi avaruudessa. Eli niitä törmäyksiä. Tai se kappale räjähtää jostain syystä, polttoaineen vuoto tai joku muu tämmöinen syy, mikä aiheuttaa räjähdyksen. Eli semmoista, niin kuin, miten niitä suunnitellaan niitä avaruusmissioita. Sitten se, että ylipäänsä poistettaisiin ne kappaleet siltä radoilta. Eli ei jätettäisi niitä sinne oman onnensa nojaan sen jälkeen, kun se hyöty on siitä avaruusmissiosta saatu, vaan oikeasti suunniteltaisiin, miten se kappale poistetaan siltä. Että tämäkin on ihan semmoinen perusjuttu, niin kuin tämä Kotsi-satelliitti osoitti, että sitä suunnitelmaa ei ollut Euroopan avaruusjärjestöllä, ja sitten oltiin siinä riskitilanteessa. Ja sitten se, että tämä normaali operointi ei aiheuttaisi ylimääräistä riskiä, eli sieltä ei irtoaisi niitä kameran suojuksia tai muita tämmöisiä niin kuin turhia kappaleita, tai jos pieniä törmäyksiä sattuu, mikrometeorideja tai pieniä satelliittiromuja törmää, niin niistä ei aiheutuisi hirveästi ylimääräistä romua lisää. Eli tämmöisiä aika niin kuin selkeitä ymmärrettäviä tavoitteita on. Lisäksi sitten YK on vielä linjannut, että pitäisi myöskin pystyä sitä yhteistyötä parantamaan, eli pitäisi pystyä parantamaan sitä ratatietoja ja jakamaan niitä yhteistyössä. Et ei niin, että yksi maa pitää kiinni omista tiedoistaan, vaan että jaettaisiin sitä ja saataisiin sitä tietoa paremmin hyödynnettyä. Ja sitten YK myöskin on valmistellut sitä, että ihan tämmöinen linjaus, että pitäisi pystyä vähentämään sitä romun määrää. Ja siihen pääsen tuossa kohta muutamalla sanalla kertomaan, minkälaisia vaihtoehtoja meillä on. Niin. Oikeastaan se mennäänkin siihen tulevaisuuden kuvaan. Että mitä meillä nyt on odotettavissa, kun tilanne on tällä hetkellä, sanotaanko, että näin niin kuin tutkijan ja asiantuntijan näkökulmasta niin kuin vähintäänkin niin kuin huolestuttava. Jos ajatellaan sitä, että meillä on ollut jo tämmöistä ohjeistusta, eli tätä ymmärrystä siitä, että miten siellä vastuullisesti toimitaan siellä avaruudessa, niin se on ollut kuitenkin olemassa tietoa siitä jo niin kuin kymmenien vuosien ajan. Tämä vähän nyt niin kuin ilmastonmuutokseen voi tietyllä lailla verrata tätä ongelmaa, että ilmastonmuutoskin on ollut aika pitkään tutkijoiden tiedossa, ja silti niin kuin ne toimenpiteet tapahtuu kovin hitaasti. Ja tässäkin 70-luvulta asti me on tiedetty, että tämmöinen ongelma on muodostumassa ja on muodostunut, mutta silti ne toimenpiteiden aikaansaaminen on aika hidasta. Ja sitten mitkä ne vaikutukset on? Tässä nyt on muutamia esimerkkejä siitä, että kun nyt on se ohjeistus, että pitäisi poistaa kappaleet radalta, kun ne on lopettaneet toimintansa, niin käytännössä suurin osa ei edes yritä sitä, eli tuossa on prosenttiosuus siitä, miten vuosien mittaan on yritetty näitä poistamisia, ja sitten siis suurin osa se on, niin on, että suurin osa tulee alas itsestään. Eli tuo vihreä palkki tuolla on se, että
siinä muutaman 10 vuoden aikana, kun puhutaan nyt matalista radoista, siellä 1000 kilometrin korkeudella, niin tulee itsestään ajas alas, jos vammautetaan ja on aikaa odottaa se 20 vuotta. Mutta niitä aktiivisia yrityksiä on ollut ihan hirveän vähän. Se, että oikeasti aktiivisesti tuota se kappale itse hallitusti alas, niin ei ne luvut ole hirveän niin kuin lohduttavia. Siihen nähden, että tosiaan tämmöinen kansainvälinen avaruusjärjestöjen yhteisjärjestö, IADC, on niin kuin jo 10 vuotta sitten määritellyt tämmöiset turvalliset vyöhykkeet, joilta pitäisi poistaa kappaleet sen jälkeen, kun se toiminta on loppunut. Eli toinen on täällä tuolla maapallon lähellä, tuo punainen alue, mutta sitten tuolla geostationaarisella radoilla 30 000 kilometrin korkeudella se on se toinen alue. Eli tämä niin kuin ohjeistus on ollut selkeä jo pitkän aikaa, mutta silti kovin vähän tapahtuu. Tuolla näkyy nuo piikit, mitä tuossa viimeisen 5 vuoden aikana on tapahtunut, on näitä pikkusatelliitteja. Eli nehän on myöskin niitä, jotka tulevat luontaisesti alas sieltä. Että ne on sen takia tuossa vihreässä pylvässä, että ne tulee luonnollisesti muutaman 10 vuoden aikana alas. Ja sinne myös täyttää nämä säännöstöt, joka sanoo, että 25 vuoden aikana matalilta radoilta kappaleen pitäisi poistua. Eli sitä ei sinänsä siihen, niille ei tarvitse sen kummempia toimenpiteitä edes periaatteessa tehdäkään näiden pienten satelliittien laukaisijoiden. Mutta sitten se trendi, mitä tapahtuu tällä hetkellä avaruustoiminnan suhteen, niin sehän on aika hurja myöskin. Jos ajatellaan tätä meidän historiaa, niin se on ollut aika tasaista tuossa niin kuin viimeiset vuosikymmenet se avaruustoiminta. Ja näette tuolla tuon Defense sinisen värin, joka on ollut se, niin kuin ne puolustustarkoituksiin on ihan hirveän paljon aikanaan niitä satelliitteja lähetetty. Ja entistä vähemmän nykyään. Ja se, mikä tuolla on kasvanut, on toisaalta tämä kaupallinen toiminta, mutta myöskin tämmöinen amatöörien toiminta. Tavallaan, että aikaisemmin ne on ollut tutkimussatelliitteja ja isojen maiden lähettämiä tutkimussatelliitteja, mutta nykyään, kun avaruusteknologia on edullista ja tavallaan kaikkien tavoitettavissa, niin myöskin amatöörit lisääntyy tällä alalla. Ja se aiheuttaa tiettyjä sitten haasteita siihen, että miten säännellä sitä toimintaa, kun ei ollakaan enää puhumassa niin kuin maiden edustajien kanssa, vaan puhutaan niin kuin yksittäisten toimijoiden kanssa. Ja tässä on tietysti siis, tämä New Space on sillä hieno mahdollisuus niin kuin hyödyntää avaruutta laajemmin, mutta sitten siinä on se kääntöpuoli, että sitten, miten sitä sitten säädellä ja hallita. No sitten näitä hyviä uutisia on se, että tosiaan nämä missioiden, eli niiden niin kuin varsinaisten niin kuin sen toiminta-aikana, sen satelliitin toiminta-aikana tuottama romu, niin se on tasaisesti vähenemässä. Tuossa on pari kuvaa taas Euroopan avaruusjärjestöltä, jotka jossa on arvioitu sitä, että kuinka paljon se on vähentynyt se niiden mission tuottaminen kappaleiden väärä, eli aika merkittävästi. Tosin tämä oikean puolemman kuva kuvaa sitä, miten näiden laukaisurakettien osalta on tapahtumassa. Ja siinä nyt ei merkittävää, koska laukaisutekniikat on pysynyt aika lailla samankaltaisena, niin hirveän isoa pudotusta ei siellä näy, mutta tuolla vihreällä käyrällä nimittäin. Toki sielläkin nyt, kun tämmöinen kierrätysajatus lisääntyy, eli samoilla laukaisujärjestelmillä voidaan lähettää useampia satelliitteja, niin sekin on myöskin oikeaan suuntaan menevää toimintaa, mutta ei vielä merkittävästi vähennä laukaisujen määrää, tai laukaisuista tulevan romun määrää. Mutta sitten se hyvä uutinen on, että tämä materiaalisuunnittelu on kehittynyt, ja niistä aiheutuvien niin kuin romujen määrä on vähenemään päin. Tässä on lukumääriä näistä hajoamistapauksista, eli niitä on se reilu 500 tässä meidän avaruustoiminnan historian aikana. Ja jos sitä katsotaan nyt niin kuin trendiä viime vuosia kohti, niin se on koko ajan niin kuin vähenemään päin se romu, joka tulee esimerkiksi tuolta. Että satelliitissa irtoaa vähemmän kappaleita, se on tuo kohta. Tuo vihreä, keskellä oleva vihreä palkki on pienentynyt, eli satelliitit on kestävämpiä, ne eivät hajoa, niistä ei irtoa niin paljon ylimääräisiä kappaleita. Ne laukaisurakettien, niiden irtoavat osat on vähentyneet. Ja sitten myöskin se, että tuossa on sellainen kohta kuin ylipaineesta, eli sitä ilmakehän vaikutuksesta johtuvat hajoamiset, niin nekin on vähentyneet. Eli oikeaan suuntaan ollaan menossa siinä, että nämä satelliittien suunnittelijat ottaa huomioon sekä näitä säännöksiä, että myöskin tietysti sitä, että miten niitä kestäviä satelliitteja niin kuin rakennetaan, että ne kestää pidempään radallaan ja toimintakuntoisena. Eli myöskin niin kuin taloudellista hyötyä tietysti haetaan.
Mutta tällä hetkellä kyllä se paras oletus tai ennuste on, että tämä romupopulaatio jatkaa sitä kasvuansa. Niin kuin tuossa aikaisemmin kerroin, niin ne niiden laukaisujen määrä, tavallaan se laukaisujen tuottama romu ei ole se pääasiallinen romun lähde. Eli vaikka me jatketaan kappaleiden, vaikka me lopetetaan siis kappaleiden laukaisu tällä hetkellä, niin kuin tähän päivään, että yhtään satelliittia enää laukasta, niin se ei niin kuin muuta tätä tilannetta merkittävästi. Koska nämä törmäykset ja nämä muut hajoamiset on se dominoiva lähde. Ja tuossa on se sama kuva, mikä aikaisemmin. Eli se ennuste vuodesta nyt 2020 eteenpäin on jo se, että kappaleiden määrä tulee vaan lisääntymään. Sitten se toinen asia on tämä avaruustoiminnan muuttuminen. Eli vaikka laukaisujen määrä lisääntyykin, niin meidän pitäisi myöskin pystyä sitten, tai vaikka sallittaisiin niin kuin uudet laukaisut, ettei lähdetä rajoittamaan sitä, että voidaanko laukaista kappaleita avaruuteen, niin pitäisi sitten olla se sääntely mekanismit olemassa, että miten nämä uudet avaruustoimijat, jos katsotte tuolla vasemmalla alanurkassa, niin nämä vanhat maat, Venäjä ja Yhdysvallat, alkaa olla niin kuin vähemmistössä. Eli muut valtiolliset toimijat, toi on toi keltainen palkki, ja sitten nämä yksityiset toimijat on se, joka dominoi sitä niin kuin toimintaa tällä hetkellä ja tulevaisuudessa. Niin miten heidät sitten saadaan toimimaan näiden säännösten mukaisesti? Tietysti meillä on myös oma avaruuslaki Suomessa, ja sitä se ministeriö seuraa ja tavallaan velvoittaa uudet toimijat toimimaan sen mukaisesti. Mutta kaikilla mailla suinkaan ei ole omaa avaruuslakia vielä. Ja sen seuranta on myöskin sitten aina kyseenalaista, että miten sitä pystytään sitten seuraamaan. Eli siinä on yksi kysymysmerkki sille, että miten me oikeasti voidaan niin kuin toimia jatkossa siihen suuntaan, että tämä romun määrä pysyisi hallinnassa. Ja sitten se, että meillä näitä pieniä satelliitteja laukastaan, ei välttämättä ole sinänsä nyt hirveän huolestuttavaa. Ne on tosissaan nämä CubeSatit sellaisia, että ne tulee rajallisessa ajassa kuitenkin parissakymmenessä vuodessa sieltä muutamien satojen kilometrien korkeudelta alas, eli poistuvat itsestään. Ja sitten kun ne tulee ilmakehään, ne palaa kokonaan eikä niin kuin aiheuta mitään isompia ongelmia. Mutta nyt se suunta on se, että nämä megakonstellaatiot, eli tämmöiset niin kuin satelliittien ryhmittymät, on se tulevaisuuden suunta. Ja nämä isot avaruustoimijat, SpaceX ja vastaavat, niin suunnittelee aivan niin kuin hurjan kokoisia kymmenien tuhansien kappaleiden tämmöisiä verkostoja, jotka niin kuin kattaa koko maapallon ympäristön. Ja tämä on nyt semmoinen huolestuttava merkki. Ja esimerkkinä nyt ensimmäisen kerran yksi Euroopan avaruusjärjestön oma satelliitti joutuu tekemään väistöliikkeen tämmöiseen konstellaatioon kuuluvaan kappaleeseen tänä syksynä. Eli tämä alkaa olla niin kuin arkipäivää. Mutta tosiaan ne isommat konstellaatiot on vasta niin kuin suunnitteilla. Ja tuossa on sitten vähän huonosti näkyy, mutta näette ton ehkä noin lukumäärät tuolta suurin piirtein. Kaksi ennustetta siitä, että mitä tapahtuu. Eli tuo keskimmäinen kuva kertoo siitä, että kuinka paljon näitä tämmöisiä katastrofaalisia törmäyksiä, jossa kappale tuhoutuu niin kuin täydellisesti, tapahtuu seuraavien 200 vuoden aikana, jos näitä konstellaatioita ei ollenkaan laukastaisi. Ja näette, että tuonne 200 vuoden päähän, kun tämä ennuste kasvaa, niin ehkä näette, mutta siellä on noin 60 kappaletta, mitä niitä tapahtuu vuosittain. Eli jos puhutaan nyt siitä, että kerran 7 vuodessa tällä hetkellä tämmöinen katastrofaalinen törmäys, tämmöinen iridium- ja kosmoskaltainen törmäys tapahtuu, niin ennuste on, että vaikka tämmöisiä konstellaatioita ei rakennettaisi, niin 200 vuoden päästä niitä tapahtuu 60 vuodessa, eli todella paljon. Ja jokainen niistä lisää romun määrää merkittävästi ja eskaloi sitä tilannetta. Mutta jos me otetaan mukaan nämä konstellaatiot, ja siihen sitten erilaisia skenaarioita on laskettu myöskin, mutta jos katsotaan tuota pahinta mahdollista punaista viivaa, niin 200 vuoden päästä 260 törmäystä vuosittain. Eli ne konstellaatiot tulee niin kuin muuttamaan tämän kuvan aivan täysin, koska ne ovat sitten semmoisia systemaattisia niin kuin tietyllä rata-alueella olevia tämmöisiä niin kuin satelliittipilviä, jotka niin kuin tulee vaikeuttamaan merkittävästi sitä avaruustoimintaa, jos ei niiden kanssa jälleen toimita sitten kestävästi ja suunnitella sitten hyvin tarkasti sitä, että miten ne pysyy toimintakuntoisina ja miten niitä väistöliikkeitä tehdään sitten, että ei jouduta vaaratilanteisiin. Eli isoja epävarmuuksia on näissä ennusteissa, riippuen siitä, että miten me toimitaan jatkossa näiden satelliittien lähettämisen kanssa. Mutta sitten on ratkaisuja. Ja käytännössä se, jos ajatellaan meidän noita ennusteita, niin kuin nähty, että satelliitteja lähetetään enenevässä määrin. Ja
sääntelyllä sillä, että rajoitetaan sitä määrää tai tehdä satelliitit turvallisempia, niin ei voi niin kuin merkittävästi vaikuttaa siihen, vaan kyllä se ainoa ratkaisu on meillä niin kuin purkaa tätä tilannetta, on se, että poistetaan niitä romukappaleita. Eli siellä on semmoisia isoja romukappaleita, niin kuin tämmöinen eurooppalainen Envisat-satelliitti, tutkimussatelliitti, joka on kohtuullisen matalilla radoilla, olisikohan se siellä 400-500 kilometrin korkeudessa suurin piirtein, mutta siellä matalalla radalla. Ja iso tämmöinen myöskin, niin kuin, olisiko nyt bussin kokoinen, mutta todellakin iso kappale. Ja aivan hallitsemattomasti tällä hetkellä kulkee siellä. Ja tavallaan, että siellä on myöskin tämmöinen yksi epäonnistunut tutkimussatelliitti, jota ei pystytä sieltä tuomaan. Niin se aiheuttaa nyt tällä matalalla radalla yhden niin kuin siis merkittävimmän osan sitä törmäystodennäköisyydestä. Se yksi kappale, joka siellä kulkee. Tällä hetkellä vielä mitään ei ole isoja ongelmia tullut, mutta että jos me haluttaisiin tehdä jotain, niin niiden kappaleiden, isojen kappaleiden poistaminen on se tärkein toimenpide, mihin pitäisi ryhtyä. Et sen lisäksi, että me pidetään huolta, että ne lähetettävät, ne uudet kappaleet tulee sieltä hallitusti ja nopeasti alas, eivät jää sinne niin kuin romuna kiertämään, niin se, että me lähdetään oikeasti aktiivisesti hakemaan niitä kappaleita pois. Ja tuossa on nyt ennuste, yksi myöskin ennuste siitä, että täällä korkeilla radoilla, sillä yli 30 000 kilometrin korkeudessa, että mitä tapahtuu, jos me ei lähdetä poistamaan niitä kappaleita. Niin näette, että tuonne romupilven tiheys kasvaa ihan merkittävästi. Ihan vaan sillä, että me ei tehdä sitä aktiivista poistamista. Ja siihen on nyt sitten tekniikoita kyllä kaikenlaisia kehitteillä ja ollaan testaamassakin. Vielä ei ole mitään semmoista niin kuin takuuvarmaa ja hyvin toimivaa. Ja tämä on kuitenkin kallista. Avaruustoiminta on aina kallista ja varsinkin tämmöinen täsmätoiminta, jossa pitää tarkalleen tietää, mihin lähetetään ja minkälaisen kappaleen kanssa ollaan tekemisissä ja miten sitä, niin kuin, usein tarvitaan jotain niin kuin polttoainetta tai jotakin niin kuin työntövoimaa, jotta voidaan niin kuin myös muuttaa niiden kappaleiden ratoja. Niin se ei ole niin kuin ollenkaan helppoa operointia avaruudessa. Ja siihen on erilaisia menetelmiä on kehitetty. On semmoisia, että lasersäteellä voidaan pikkasen muuttaa kappaleen rataa. Sitten on tämmöinen suomalainen, Suomessakin kehitelty tekniikka kuin sähköpurje, jossa tämmöinen pitkä varattu sähköjohto laitetaan, kiinnitetään siihen kappaleeseen ja sitten se pikkuhiljaa hidastaa se ohut sähköjohto siellä sitä kappaleen putoamista ja tuo sen niin kuin hallitummin alas. Et kaikenlaista on kehitteillä, mutta semmoista toimivaa ratkaisua, joka saataisiin niin kuin aktiiviseen käyttöön sillä tavalla, että joku oikeasti lähtisi rahoittamaan sitä, että tämmöinen toiminta käynnistys, että me lähdettäisiin puhdistamaan tätä meidän roskaamaa avaruutta, niin sitä ei ole vielä tapahtunut. Mutta uskon siihen, että se ihan tulevina vuosina tapahtuu, koska meillä on niin paljon kaupallista kiinnostusta avaruuteen. Että kyllä mä uskon, että sen kaupalliset toimijat sen ymmärtää, että jotta he voivat siellä toimia tulevaisuudessa, niin heidän täytyy lähteä niin kuin tekemään aktiivisesti myöskin töitä sen eteen, että he pitää sitä siistinä. Vähän tämmöinen niin kuin jätehuolto avaruuteen, niin kuin meillä on toimiva jätehuolto ainakin nyt niin kuin Suomen maassa ja Euroopassa jo olemassa. Niin. Sitten vielä muutama sana vielä tulevaisuuden haasteista. Lähinnä kertauksena. Meidän on saatava niin kuin uudet toimijat toimimaan niiden suositusten mukaisesti. Sitten kehitettävä niitä teknologioita, joilla sitä aktiivisesti voidaan vähentää sitä romun määrää. Ja sitten se, että ylipäänsä me tiedetään, mitä siellä avaruudessa tapahtuu. Se on se minimijuttu, se on se tilannekuvan rakentaminen. Me tiedetään, missä ne kappaleet kiertää, niin me tarvitaan siihen havaintolaitteistoja, prosessitokapasiteettia. Ja sitä, mikä mulla on, mun mielestä, itse omassa mielestäni on se kaikkein tärkein, on se yhteistyö. Et on se sitten noita teknologioiden kehittämistä ja niiden avaruusromujen poistamista, mutta pelkästään se monitorointi vaatii aivan hurjasti yhteistyötä ja meidän pitää olla valmis tekemään sitä ja jakamaan tietoa ja tekemään yhteistyössä. Ja se on se syy, miksi Suomikin on mukana nyt sitten niissä kansainvälisissä verkostoissa, että voi ne osaltamme vaikuttaa siihen, että lähdettäisiin toimimaan vastuullisemmin tälläkin alueella. Kiitoksia. Kiitos. Otetaan ihan nopeasti pari ytimekästä kysymystä. Nostakaa kättä vaan. Kerrotko vielä tuosta satelliitin poistamisesta radalla sen käyttäjien lopussa? Eli kuinka paljon energiaa se sitten vaatii, että se satelliitti ohjattaisi vaikka maan ilmakehään tuhoutumaan? Kun ajatellaan, että se sinne radalle vieminen vaatii paljon energiaa, niin eikö siitä nyt joutaisi sitten vähän käytettäväksi siihen poistamiseenkin? Joo, ja yleensähän se onkin tähän mennessä ollut niin, että on suunniteltu niin, että sitä polttoainetta on riittävästi siihen,
Et se on ollut se tapa, millä voistetaan, että tuodaan hallitus sillä polttoaineella, jolla on pidetty se kappale sillä radalla, niin takaisin. Mutta itse asiassa idea näissä uusissa teknologioissa on se, että se ei tarvitsisi energiaa varsinaisesti, vaan nimenomaan olisi sellaisia tekniikoita, jotka ilman energiaa voitaisiin vaikuttaa siihen. Niin kuin tämä tämmöinen sähköpurje tai tämmöinen lanka, niin se ei tavallaan vaadi mitään energiaa. Eli se voidaan joko laittaa siihen satelliittiin silloin, kun se lähetetään, ja sitten aukaista se tämmöinen sähköjohto sinne siinä kohtaa, kun halutaan, sieltä se saa se radalta pois. Tai voidaan jopa viedä jälkikäteen tämmöinen sähkölanka sinne ja kiinnittää siihen satelliittiin. Et se on se suunta on se, että tavallaan, että koska polttoaineen vieminen avaruuteen on kallista, tai kaiken vieminen avaruuteen kallista, niin tavallaan yrittäisi välttää sitä, että vietä sinne mitään varsinaista polttoainetta, vaan käytettäisiin tämmöisiä, niin kuin, tai aurinkosäteilyn painetta, käytettäisiin niin luontaisia keinoja, joko niin kuin auringon säteilypainetta, jotain niin kuin tämmöistä niin kuin häirittäisi sen kappaleen rataa, tai tosiaan vietäisi joku tämmöinen niin kuin, muuten sitä kappaletta hidastava elementti, purje, tämmöinen sähkölanka, joka toisi sen niin kuin alas. Se on se tavallaan se suunta. Joo. Aion kysyä itse sitten tähän loppuun vielä yhden tällaisen, että kun katsoo noita tuollaisia havainnekuvia, että missä on periaatteessa sen niin kuin satelliitin tai satelliittiromun sijainti avaruudessa, niin nehän on niin kuin, pikselit on valtavan kokoisia tavallaan, niin mä mietin, että mikä on semmoinen niin kuin tyypillinen etäisyys kahden avaruusromukappaleen välillä, että saisi vähän niin kuin sellaista. Joo, hyvä kysymys. Mä oon jo kyllä pohtinut tätä samaa, että miten sitä havainnollistaisi. Mä olen kaivannut sen lukumäärän, mutta voi vettä, kun mä nyt muistaisin sulle, mikä se on. Siis se on kuitenkin, siis sehän on tuhansia kilometriä se keskimäärin. Et ei puhuta, että jos puhuttiin siitä ISS:n lähikohtaamisesta, joka meni kilometrin päästä, siellähän on tyhjää tilaa aivan valtavasti. Ja sen takia me ei nähdä niitä törmäyksiä koko ajan, koska niin kuin enimmäkseen ne kappaleet ovat vaan on niin kuin tuhansien kilometrien päästä toisistaan. Jep, loistavaa. Kiitoksia. Meidän Ursan syyskokouksen takia on pakko lopettaa tähän näin. Se alkaa varttia vaille. Tervetuloa sinne Ursan jäsenet. Ja kiitos vielä Jenni Virtanen. Kiitos.